teidän puolelle. Niin saa fiksumman nimiä tuolle asialle. Okei. Näin näytä ihan harjoittajalla. Ei. Tää on se mun hitaampi kaava. Okei. Paikka. Pupi, aita. A. Nyt se on kuitenkin niinku kolmosessa. Ihan niinku S:n tasolla. Joo. Eikö se ole? Ja vuosia sitten oli päässä. Paikka. Teillä on nyt silleen aktiiviset harrastusryhmät kaikki, että Me ollaan tällaisia ehkä mummoa. A-joukkueeseen. Pupi, aika. A. Pupi. A. Aika. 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 Pupi. Aika. Täällä. Pupi. Siellä. Aika. A. Aita! Täällä! Aita! Ai se on hidas pois. Ja Pia yleensä siis nämä molemmat tommosia samanlaisia. Ares on nyt. Se on nyt jo muissa maailmassa. Aita! Ares kokee mua nyt. Aita! Aita! Joo, ei Saran kyydissä kyllä pystyy. Aita! Täällä putki! Aita! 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 Eihän nyt alku komentaa vaan aina. Joo, tulee nyt! Paikka. Paikka. Oliko kiva? Ei se tuu. Mä just katoin. Ei se tule. Ei se niin mä aloitan. Se tulee kyllä, jos se jättää vähän lähemmäs. Paikka. Eli sä voit ottaa sen suunnilleen jostain, tai jättää sen koiran ensinnäkin tästä näin. Niin, kun katsot, mitä se näkee, jättää se tonne päin. Et sille tulee suora linja tästä sun luokseen. Hyvä. Paikka. Hyvä. Ja sitten se saisi kutsuttua täältä. Paikka. Joo. Täältä mukaan ja tuonne suoraan. Pupi, aita! Aita! Juu, törkynäys. Aita! Putki! Pupi, täällä. Joo, hyvä. No niin. Putki! Yes, täällä. Täällä, putki! Pupi! Just oppi toisin. Aita! Mä oon ihan hukas nyt. Pupi! Täällä. Aita! Täällä. A! Aita! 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 Yes, täällä. Täällä. Hyvä. Putki! Aita! Aita! Hop! Aita! Jee!